Revelation chapter 19 verses 6 to 9. Ilmestyskirja 19 jakeet 6-9. Now I'm narrowing down to the message of the garment. Nyt lähestyn sitä sanomaa liittyen vaatteeseen. Halleluja. Halleluja. Revelation 19:6-9, beloved people. Ilmestyskirja 19 jakeet 6-9, rakkaat ihmiset. Revelation 19:6-9 says. Ilmestyskirja 19 jakeet 6-9 hän sanoo. Then I heard what sounded like a great multitude, the roar of rushing water, like loud peals of thunder shouting. Ja minä kuulin ikään kuin kansan paljouden äänen ja ikään kuin paljojen vetten pauhinan ja ikään kuin suuren ukkosen jylinän sanovan. And shouting hallelujah for our Lord God Almighty reigns, he reigns. Halleluja, sillä Herra meidän Jumalamme kaikki valtias on ottanut hallituksen. And he says, let us rejoice. Ja hän sanoo, iloitkaamme. And be glad. Ja riemuitkaamme. And give him glory. Ja antakaamme kunnia hänelle. For the wedding of the Lamb has come. Sillä karitsan häät ovat tulleet. And his bride, the church. Ja hänen morsiammensa seurakunta. Has made herself ready. On itsensä valmistanut. So if you look at this celebration going on here. Joten jos katsot tätä juhlintaa tässä. He is actually telling you that this is a historic celebration. Hän itse asiassa kertoo teille, että tämä on historiallinen juhlinta. Because he's saying multitudes upon multitudes, doesn't know how many millions, all the heavenly hosts. Koska hän puhuu kansan paljoudesta, emme tiedä kuinka monta miljoonaa, koko taivaallinen sotajoukko. That when the day arrives, että kun se päivä saapuu, they celebrate like thunder, like loud peals of thunder, thunderous like never before. This is historic. He juhlivat kuin ukkosen jylinä, kuin suuri ukkosen jylinä, kuin ei koskaan ennen. This is historic. Tämä on historiallista. And he's saying, ja hän sanoo, when you listen to what they are saying as they celebrate, kun kuuntelet mitä he sanovat kun he juhlivat, it is as though they are saying, on aivan kuin he sanoisivat, that because this day has now arrived, että koska tämä päivä on nyt tullut, then this now confirms, niin nyt tämä todistaa, that our Lord God Almighty surely reigns, että meidän Jumalamme kaikki valtias totisesti hallitsee. Halleluja. Of you stepping on those glorious stairs there. Silloin kun sinä tulet astumaan noita loisteliaita kirkkaita taivaan portaita. It is not a joke. Se ei ole vitsi. Your salvation is not a group event. Sinun pelastuksesi ei ole mikään ryhmätapahtuma. Individual. Se on individualistinen. And when all of you, when you make it, you'll make the Messiah, oh joy, joy, celebration eternal. Ja kun pääset sisälle, teet Messiaan iloiseksi. Se tulee olemaan iloa ja juhlintaa iankaikkisesti. And he saying, ja hän sanoo, that now, että nyt, at this hour, he's saying at this moment, hän sanoo, että tässä hetkessä, tässä ajassa, that there is a thunderous celebration by all the heavenly hosts, että se tulee olemaan kaiken taivaallisen sotajoukon pauhaava ja mahtava juhlinta. Can we go down to the real reason? Voimmeko nyt mennä siihen todelliseen syyhyn? I know the day has come because he said, for the wedding of the Lamb has arrived. Tiedän, että päivä on tullut, koska hän sanoi, että karitsan hääpäivä on saapunut. He said, that day must have been long awaited day. Hän sanoi, että tuo päivä on täytynyt olla pitkään odotettu päivä. They waited for so long. He odottivat niin pitkään. So long. Niin pitkään. And finally arrived. Ja vihdoin se saapui. He said, that is one reason for celebrating. Hän sanoi, että tämä on yksi syy juhlimiselle. That the long awaited day has finally, että se kauan odotettu päivä on vihdoin tullut. And when they, now number two, ja nyt numero 2. Let us get down to the issue. Mennään nyt siihen syyhyn. When they now look again deeper, kun he nyt katsovat uudestaan syvemmin. The real reason they celebrate, se todellinen syy, miksi he juhlivat. Is that the long awaited day has finally come. Että se pitkään odotettu päivä on vihdoin saapunut. Number two. Numero 2. And when the long awaited day has finally come. Ja kun se pitkään odotettu päivä on vihdoin tullut. When they look at the bride. Kun he katsovat sitä morsianta. She's ready. Hän on valmis. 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 The readiness of the church.
seurakunnan valmius, that the day arrives, että se päivä saapuu, and the church is also ready. Ja seurakunta on myös valmis. Then the celebration is historical. Niin silloin se juhlinta tulee olemaan historiallista. Hallelujah. Halleluja. Can I continue? Voinko jatkaa? And now they pin down the real reason. Ja nyt he selittävät sen todellisen syyn. Jae 8. They say, he sanovat, fine linen, bright and clean was given her to wear. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. And he says, ja hän sanoo, fine linen stands for the righteous act of the saints. Se hieno pellava tarkoittaa pyhien vanhurskaita tekoja. Now we have a better understanding now. Nyt meillä on parempi ymmärrys. If you look at the scripture that celebrates the day of entry of the church. Jos katsot sitä sanan paikkaa, joka juhlii seurakunnan sisään pääsyä. Number one, when the day arrives, there is historic celebration. Numero yksi, kun se päivä saapuu, niin tulee olemaan historiallinen juhlinta. In the kingdom of heaven. Taivaan valtakunnassa. The kingdom of God. Jumalan valtakunnassa. Number two. Numero kaksi. The reason there is a historic celebration. Se syy, miksi on historiallinen juhlinta. Is because the Messiah. On siksi, että Messias. Went to the cross. Meni ristille. And suffered. Ja kärsi. And suffered. Ja kärsi. And suffered. Ja kärsi. Tortured. Häntä kidutettiin. Abused. Pahoinpideltiin. To the extent. Siihen saakka, että that in Oklahoma, Oklahomassa, when he walked in to call me, kun hän käveli sisälle ja kutsui minua, he walked in, hän käveli sisälle to call me, kutsuakseen minut. That hand he put on the wall like this, the door, and then on the wall like this. Hän laittoi kämmenensä seinää vasten tällä tavoin. Oli se ovi ja sitten seinää vasten tällä tavoin. I wondered why that nail pierced. Ihmettelin, että miksi tämä naulan lävistys. Of course, the glory covered the whole of that place. Tietysti kirkkaus täytti sen koko paikan. But I wondered. Mutta ihmettelin. Because I saw the hem of the garment, of course. Koska näin tietysti sen vaatteen helman. I thought it was the dust, dust of gold, dust. Ajattelin, että se on pölyä, kultapölyä, pölyä. It was not dust. Se ei ollut pölyä. When I looked very carefully, I saw small balls at the end, which are lined up together. Kun katsoin hyvin tarkkaan, niin näin pieniä palloja jonossa siellä lopussa. Small, small, fine, so golden small balls. Pieniä, pieniä kultapalloja. But when you look at them, I thought it was dust. Mutta kun katsoin sitä, luulin, että se on pölyä. It was just the small strings of gold. Se oli vain pieni kultalanka. Let me give a little more detail. Annahan, kun annan hieman lisää yksityiskohtia. The front part here. Siinä etuosassa. Has this V. Design. On tällainen V:n muotoinen muotoilu. And the shiny embroidery. I think it's shiny metals or shiny gold. Ja kiiltävä koristelu. Luulen, että se on kiiltävää metallia tai kiiltävää kultaa. Diamond like gold. Timantin tapaista kultaa. But it's designed like this. Mutta se on muotoiltu tällä tavoin. The hem pour like this. Ja sitten se helma laskeutuu tällä tavoin. So the hem actually look like a dust of gold if you're not very careful. But there are strings. Joten se helma itse asiassa näyttää ihan kultapölyltä, jos et ole kovin varovainen, mutta ne ovat naruja. They're fine strings actually. Ne ovat hienoja naruja itse asiassa. Because then you see small, small balls together. Koska sitten näet pienen pieniä palloja yhdessä. In the same height. Samalla korkeudella. Then he put it on the wall like this. Ja sitten hän asetti kätensä seinää vasten tällä tavoin. At the door either. Pikemminkin sille ovelle. Thanks, he put it like at the door. Hän asetti sen ovelle. Touching the wall. Koskettaen sitä seinää. That's how he knew it was the left hand. Tästä syystä hän tiesi, että se oli se vasen käsi. Because it covered the wall, so I could see from that side. Koska se peitti sen seinän, pystyy näkemään tuolta puolen. So, that July 3rd. Joten tämä, joka tapahtui 3. heinäkuuta. So what touched me, what shocked me quite a bit there was. Ja se, mikä kosketti ja shokeerasi minua melko lailla. I kept wondering, why does the nail pierce look like it's a wet wound? Jatkoin ihmettelyä, että minkä tähden se naulan lävistämä jälki näyttää aivan kostealta haavalta. Unhealed. Parantumattomalta. So that has been until today. That's something that I've been going through until today. Joten tähän päivään asti olen miettinyt sitä. I've been asking. Olen kysynyt. Could it be true? Voisiko olla totta?
totta. Because also when he appeared in the sky, koska myös silloin kun hän ilmestyi taivaalle, to talk with me one of the times, puhumaan kanssani jälleen eräänä kertana. The first thing he did, he showed the nail pierce like this. Se ensimmäinen asia, jonka hän teki, hän näytti ne naulan lävistykset tällä tavoin. The ones of the hands. Ne, jotka ovat käsissä. Of course, after that he prepared the crown. Tietysti sen jälkeen hän asetteli kruunua. So, joten, I've been wondering, olen ihmetellyt. Could it be that these are the wounds that never healed? Voisiko olla, että nämä ovat ne haavat, jotka eivät koskaan parane? Could it be that we may never understand the price the Messiah paid for our salvation in this life? Voisiko olla, että emme koskaan tule ymmärtämään sitä hintaa tässä elämässä, jonka Messias maksoi? Could it be true? Voisiko se olla totta? So there's so much which I don't share here, which is quite puzzling and very deep. Joten on niin paljon, jota en jaa tässä, joka on melko hämmentävää ja syvällistä. So don't fool around with your salvation. Joten älkää pelleilkö pelastuksenne kanssa. Please don't. Pyydän älkää. Because why is the wound not healed? Koska miksi se haava ei ole vielä parantunut? That became my big question. Tästä tuli minun suuri kysymykseni. Why is the wound not yet healed? Miksi se haava ei ole vielä parantunut? So it bothers me until today. Joten se on vaivannut minua tähän päivään saakka. Could it be that you are fooling around with salvation, whose cost and price we may never understand, like I know it is true. Voisiko olla, että pelleilet pelastuksen kanssa, jonka hintaa emme ehkä koskaan tule ymmärtämään? Hallelujah. Hallelujah. So, beloved people, joten rakkaat ihmiset, let us be careful. He's saying, ollaan varovaisia, hän sanoo, that he suffered wounds, että hän kärsi haavoista, the son of the living God himself, elävän Jumalan itsensä poika, to purchase you, lunastaakseen sinut. And then, ja sitten, when he looks down, kun hän katsoo alas, he says, hän sanoo, heaven says, taivas sanoo, the Messiah says, Messias sanoo, the wounds I can see, ne haavat voin nähdä, the injuries I can see, ne vauriot voin nähdä, but where is the church? Mutta missä on seurakunta? Where is the church? Missä on seurakunta? But where is the church for which I paid such a horrendous price? Mutta missä on se seurakunta, josta maksoin niin hirvittävän hinnan? Because the wounds I see, the scars I see. Koska ne haavat näen, ne arvet näen. But where is the church? Mutta missä on se seurakunta? Because when they look at the church, sillä kun katson seurakuntaa, there is immorality. The women are running around with immorality in the church. On moraalittomuutta. Naiset juoksevat seurakunnassa ympäriinsä moraalittomuudessa. They say, I am dating a second man. Ai. He sanovat, deittailen toista miestä. How can you say such a thing? Kuinka voit sanoa tuollaista? How can you say you are dating a man? Kuinka voit sanoa, että deittailet miestä? That is a very unholy thing to say when you are born again. Tämä on hyvin epäpyhää sanoa, kun olet uudesti syntynyt. They are living together, not born again. He elävät yhdessä ja eivät ole uudesti syntyneitä. Not married. He eivät ole naimisissa. When they look at the church, kun katsot seurakuntaa. Alcoholism, abortion. Alkoholismia ja abortteja. The wounds I can see. Ne arvet voin nähdä. But where is the church for which I purchased? I paid such a horrendous price. Mutta missä on se seurakunta, jonka lunastin, josta maksoin niin hirvittävän hinnan? And right now, ja juuri nyt, when you look at the church in Europe, kun katsot seurakuntaa Euroopassa, it is as though she's crying. There's something. I think she's crying out, and you can hear something. There's something she's trying to say. Niin aivan kuin hän valittaisi ja itkisi ja huutaisi jotakin, ja pystyt kuulemaan jotakin, on jotakin, mitä hän yrittää sanoa. It's as though she's crying for a second deliverance. On aivan kuin hän huutaisi toista vapautusta. Let me put it plainly. Annahan kun sanon selkeämmin. It is as though the church in Europe is crying for a second Calvary. On aivan kuin seurakunta Euroopassa huutaisi ja pyytäisi toista Golgataa. It's as though she's saying, aivan kuin hän sanoisi, that Lord, että Herra, look, katso, I received the first blood, vastaanotan sen ensimmäisen veren, the first Calvary, sen ensimmäisen Golgatan, and I'm born again, ja olen uudesti syntynyt, and I'm seated in the church, ja istun seurakunnassa, but look, mutta katso, the first blood of Jesus, se ensimmäinen Jeesuksen veri, it does not have enough power to deliver me, sillä ei ole tarpeeksi voimaa vapauttaakseen minua. No, Lord, take him back to the cross. Ei,
Herra, vie hänet takaisin ristille. That is what you hear when you look at the church. Tämä on se, mitä kuulet, kun katsot seurakuntaa. It is as though the church in Europe is saying. On aivan kuin seurakunta Euroopassa sanoisi. That the blood of Jesus that was shed at Calvary does not have enough power to deliver them from immorality. Että Jeesuksen verellä, joka vuodatettiin Kolkatalla, ei ole riittävästi voimaa vapauttaa heidät moraalittomuudesta. Does not have enough power to deliver them from lies. Siinä ei ole tarpeeksi voimaa vapauttaa heitä valheista. Deliver them from the world. Vapauttaa heitä maailmasta. From pornography. Pornografiasta. Secularism. Maailmallisuudesta. Lukewarmness. Haaleudesta. Born again on Sunday. Uudesti syntynyt sunnuntaina. And secular the other day. Ja sekulaari muina päivinä. You hear them. Kuulet heidät. And so he's asking. Joten hän kysyy. Where is the church? Missä on se seurakunta? The wounds I see. Ne haavat näen. Some of them are still wet. Jotkut niistä ovat vieläkin märkiä. But where is the pride? Mutta missä on se morsian? Where is the church? Missä on se seurakunta? And so when you go down here, then you find the reason. Verse 8. He now says. Jakeesta 8 löydät sen syyn. Nyt hän sanoo. The reason the celebration is historic. Se syy, miksi se juhlinta on historiallinen. Is that when it seemed. On se, että kun se näytti. Right now, it looks like the devil is winning. Juuri nyt näyttää, että paholainen olisi voittamassa. Because people say, ah no, you see, on Sundays I prefer to walk my dog instead of go to church. Koska ihmiset sanovat, että tiedäthän, sunnuntaisin mieluummin ulkoilutaan koiraa kuin menen seurakuntaan. So if when you hear that, joten kun kuulet tämän, then you realize there's a serious problem. Silloin ymmärrät, että on vakava ongelma. And it's very deep. Ja se on todella syvä. And so they are saying those things. Joten he sanovat noita asioita. The women are wearing short clothes. Naiset pukeutuvat lyhyisiin vaatteisiin. They're exposing immorality. He paljastavat moraalittomuutta. The men are getting involved in homosexuality. Miehet ovat mukana homoseksuaalismissa. When you look at it, sometimes you say, wow, the enemy is winning here or what? Joskus kun katso sitä, niin sanot, että wow, paholainen voittaa tässä vai mitä? Because I said, koska minä sanoin, as we saw in the book of Matthew 22, aivan kuten näimme Matteuksen evankeliumissa luvussa 22, at the entrance, in fact it was a waiting place. Siellä sisään käynnillä, itse asiassa se oli odotuspaikka. I don't know, but there, it was a kind of a waiting place. En tiedä, mutta se oli aivan kuin joku odotuspaikka. And the father appeared. Ja isä ilmestyi. To check on those who had been invited. Katsomaan heitä, jotka olivat kutsutut. The guests. Niitä vieraita. And he found in there a man that was not wearing the wedding garment. Can you imagine that? Ja hän löysi sieltä miehen, joka ei ollut pukeutunut häävaatteeseen. Voitko kuvitella tätä? Can you imagine? Is it really fair? Voitko kuvitella, onko tämä oikeasti reilua? When the Messiah went to the cross, kun Messias meni ristille, that you may sneak in, jotta voit livahtaa sisälle, without the garment, ilman vaatetta, and you think somehow God will not see you, ja ajattelet, että jotenkin Jumala ei voi nähdä sinua, you are used to living like that in Europe, olet tottunut elämään näin Euroopassa, and you think God will take that in heaven also, ja ajattelet, että Jumala tulee viemään myös tuollaisen taivaaseen, and he walked in there. He walked there. Ja kävelet sinne sisään, kävelet siellä. Matthew 22. Matteus 22. Verse 11, for example. Ja 11 esimerkiksi. But when the king came in to see the guests. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita. He noticed a man there that was not wearing the wedding clothes. Näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. And he asked the man. Ja hän kysyi siltä mieheltä. If you listen to that encounter, he said, "Mon ami." Jos kuuntelet sitä kohtaamista, hän sanoo, "Mon ami." Haverselin Hebrew. Haverselin hebreaksi. Amigo mio. Amigo mio. In español. Espanjaksi. Rafiki in Swahili. Rafiki swahiliksi. My friend. Minun ystäväni. They knew each other with God. He tiesivät toisensa Jumalan kanssa. They were friends. He olivat ystäviä. But when it comes to the matter of entry, God is saying there is no friendship. Mutta mitä tulee sisäänpääsyyn, Jumala sanoo, ei ole ystävyyttä. Why? Miksi? Because the Messiah paid the price. Koska Messias maksoi hinnan. He already went. Hän jo meni. In Genesis 3:21. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 3 jae 21. And he was slaughtered. Ja hänet teurastettiin. So he's saying, if he can take his only begotten beloved
son. Joten hän sanoo, jos hän voi ottaa rakkaan ainokaisen poikansa. The darling of heaven. Taivaan rakkaan. And he took him and slaughtered. Ja hän otti hänet ja teurasti. He put him to the knife. Hän laittoi hänet veitselle. Can you imagine the pain the father went through? Voitko kuvitella sen kivun, jota isä meni läpi? Can you imagine? Voitko kuvitella? For me. Minulle. The day the Lord showed me how the Messiah was slaughtered. Se päivä, kun Herra näytti minulle, kuinka Messias teurastettiin. I became dysfunctional. Tulin toimintakyvyttömäksi. For 3 months. 3 kuukaudeksi. It is not a joke. Se ei ole vitsi. In fact, he even took me down. I saw when he went down. Itse asiassa hän vei minut alas, näin kun hän meni alas. And the tremendous that happened there, and then the tremendous lightning that appeared. Ja se oli aivan valtavaa, mitä tapahtui siellä. Ja tuli valtava salamointi. Ja kun se Herran kirkkaus iski alas, ja hän nousi ylös tällä tavoin. The Lamb of God. Jumalan karitsa. If he could offer his one begotten son. Jos hän pystyi uhraamaan hänen ainokaisen poikansa. Where is friendship now? Missä on ystävyys nyt? God is separated from sin, Europe. Jumala on erottautunut synnistä, Eurooppa. The church. Seurakunta. If you want to enter through these stairs here. Jos haluat mennä taivaaseen näitä portaita pitkin. You must endeavor to separate from sin. Sinun täytyy pyrkiä erottautumaan synnistä. That's what he says. Tästä syystä hän sanoo. When the day finally arrives. Kun se päivä vihdoin saapuu. Whether they are only 3 from Sweden. On se sitten vain 3 henkilöä Ruotsista. Whether they are only 10 in Sweden. Tai jos heitä on vain 10 Ruotsissa. Whether they are only 25 from Sweden. Tai heitä on vain 25 Ruotsista. But when the day arrives. Mutta kun se päivä saapuu. When they will start walking there. Kun he alkavat kävelemään niitä taivaan portaita. He says. Hän sanoo. For the first time the fruit of Calvary. The fruit. Ensimmäistä kertaa se Golgatan hedelmä will enter heaven. Tulee menemään sisälle taivaaseen. And then there will be celebration historical. Ja sitten tulee olemaan historiallinen juhlinta. Because now, koska nyt the wound we see, ne haavat me näemme. And the bride also we see. Ja myös sen mursiamme me näemme. Ai. Incredible. Uskomatonta. Did you understand the historic celebration? Ymmärsittekö sen historiallisen juhlinnan? Don't fool around with your salvation. Älä pelleile pelastuksesi kanssa. This message is for you to take. Tämä sanoma on sinulle, että otat sen. To take to more Finnish people. Vienen sen monille suomalaisille ihmisille. You take the message to them. Te otatte ja viette sen sanoman heille. He said, hän sanoo, the stairs have been lowered. Ne portaat on laskettu. And the nations are preparing to enter. Ja kansakunnat valmistautuvat menemään sisälle. I have lowered the stairs. Olen laskenut ne portaat. Are you coming? Oletko tulossa? Are you coming? Oletko sinä tulossa? Look, I have lowered the stairs. Katso, olen laskenut ne portaat. But are you coming? Mutta oletko tulossa? The stairs are asking the question. Ne portaat kysyvät kysymyksen. Look, we are ready. Katso, me olemme valmiit. Are you coming? Oletko tulossa? He says, hän sanoo, fine linen, hienoa pellavaa, bright and clean, puhdasta ja hohtavaa, was given to the church. Annettiin seurakunnalle. Did you hear the word given? Kuulitko sanan annettiin? Meaning that standard belongs to God. Tarkoittaen, että se standardi kuuluu Jumalalle. He gave. Hän antoi. As gratis. Ilmaiseksi. Was handed down to the church. Se ojennettiin seurakunnalle. Finest linen, hienointa pellavaa, bright and clean, hohtavan puhdasta, was given to the church. Annettiin seurakunnalle. Ai! As a free gift. Ilmaisena lahjana. And he say, ja hän sanoo, that linen is not for keeping in your closet. Että tuo pellava vaate ei ole sitä varten, että pidät sitä kaapissa. It is for wearing. Se on pukeutumista varten. Why am I saying wearing? Miksi minä sanon pukeutumista? Because. Koska. He's saying. Hän sanoo. That finest linen, bright and clean. Että hienointa pellavaa, hohtavan puhdasta. Bright
meaning is dazzling. Hohtava tarkoittaa, että se loistaa ja kimaltelee ja säkenöi. It's brilliant. Se on upea. People from far can see. Ihmiset kaukaa voivat nähdä. It broadcasts your salvation. Se tuottaa ja lähettää sinun pelastustasi. Bright, it's being seen from far. Kirkas, se pystytään näkemään kaukaa. Meaning when you wear it. Tarkoittaa, että kun pukeudut siihen. People will know. Ihmiset tulevat tietämään. That the church is now wearing the garment. Että seurakunta on nyt pukeutuneena siihen vaatteeseen. Halleluja. Halleluja. It's for wearing. Se on pukeutumista varten. And he says the garment is a free gift. Ja hän sanoi, että se vaate on ilmainen lahja. A gift of mercy. Laupeuden lahja. A gift of grace. Armon lahja. Given to you. Annettu sinulle. And he says. Ja hän sanoo. God's garment, the Lord's garment. Jumalan vaate. Herran vaate. It's not yours. Ei ole sinun. And that means there is one standard of holiness for Kenya and Europe. Ja tämä tarkoittaa, että on yksi pyhyyden standardi. On kyseessä sitten Kenia tai Eurooppa. Because all of them received one garment from the Lord. Koska he kaikki vastaanottivat saman vaatteen Herralta. So don't tell me, oh, you see, for us we are modern, so we have to cut down a little bit. Joten älä sano minulle, että hei, me olemme moderneja, joten minun tulee leikata hieman lyhyemmäksi sitä. No. Ei. No, it's one standard. Se on yksi standardi. And he's saying. Ja hän sanoo. He's saying that garment. Hän sanoo, että tämä vaate. That garment represents reconciliation between the church and God. Tämä vaate kuvastaa sovitusta seurakunnan ja Jumalan välillä. Mean you have been reconciled. Tarkoittaen, että sinut on sovitettu. Halleluja. Halleluja. That garment represents. Tämä vaate kuvastaa. Correction. Korjausta. Of doctrinal error. Väärästä opista. Mistakes. Virheistä. Europe, that is important. Eurooppa, tämä on tärkeää. Which means the doctrinal mistake, error that I see here will now be corrected. Tarkoittain, että ne oppivirheet, joita näen täällä, tullaan nyt korjaamaan. So you can return to the gospel of the blood and the cross. Joten voitte palata takaisin ristin ja veren evankeliumiin. And stop the liberal what and what theories and philosophies. You know, Europe is educated with this kind of theology. Ja lopettaa ne liberaalit teologiat ja mitä tahansa se onkaan, ne teoriat ja filosofiat. Tiedäthän, että Eurooppa on koulutettu tällaisilla teologioilla. It is now time to go back to the original, ancient, old, dirty cross at Calvary. On nyt aika palata siihen alkuperäiseen, vanhan ajan, likaiseen Golgatan ristiin. On that cross is redemption. Tuossa ristissä on lunastus. On that cross is the promise of the latter glory. Tuossa ristissä on lupaus myöhemmästä kirkkaudesta. On that cross is the way to these stairs in heaven. Tuossa ristissä on tie niitä taivaan portaita pitkin. The old, dirty, rugged cross. Se vanha, likainen, rosoinen risti. That garment. Tämä vaate. The reason there is a big celebration in heaven when they see the church wearing the garment. Se syy, miksi on suuri juhlinta taivaassa, on se, että he näkevät seurakunnan pukeutuneena tuohon vaatteeseen. It represents purity. Se kuvastaa puhtautta. It represents innocence. Se kuvastaa viattomuutta. The innocence Adam lost in the garden. Se viattomuus, jonka Adam menetti siellä puutarhassa, is now restored by Jesus. On nyt ennallistettu Jeesus. Because when you look at Philippians chapter 3 verses 8 to 10. Koska jos katsot Filippiläiskirjettä lukua 3 jakeita 8-9. We are not reading it here. Nyt emme kuitenkaan lue sitä. That righteousness is the Lord's. Tämä vanhurskaus on Herran. The righteousness of the Lord. Herran vanhurskaus. He's saying that garment. Hän sanoi, että tuo vaate actually represents blamelessness. Itse asiassa kuvastaa nuhteettomuutta. Now the church has no blame. Nyt seurakunnassa ei ole moitetta. Meaning nobody can stand up and point a finger at her. Tarkoittaa, että kukaan ei voi nousta ja osoittaa häntä sormella. When she wears that garment. Kun hän pitää yllään sitä vaatetta. That garment has a character. Sillä vaatteella on tunnusmerkki. It evangelizes your character. Se evankelioi sinun luonnettasi. Halleluja! Halleluja! Let us wear the garment. Pukeudutaan siihen vaatteeseen. The garment is righteousness. Se vaate on vanhurskaus. It's a righteousness. Hän sanoo vanhurskaus. So I have come to announce to Europe that this is the hour to prepare in righteousness. Joten olen tullut julistamaan Euroopalle, että tämä on se hetki valmistautua vanhurskaudessa.